Joo, eli katsotaan millä päivitellään tämmönen J-Sparkki, eli tarvitaan ohjain, USB-johto, mulla on tämmönen kännykän latausjohto ja tietokone. Mä yritetään, toivottavasti tuo näkyy, niin web-piselain auki. Ja Igniton.fi. Ja täältä etsitään tämä. Sitten täältä ihan lopusta löytyy J-Spark 4 ohjelmista päivityksen lataus. Siitä kun klikkaa, niin tulee tämmönen drive-kansio. Tässä on ohje. Tässä on uusin versio, ja täällä kansiossa löytyy just vanhoja versioita, mutta me ladataan tietysti toi uusin tosta. Nyt kun se on ladannut, se tulee ainakin tässä mun Firefoxissa, se tulee tänne, eli kun mä avaan tuo. Ja mä puran sen. Ja sitten ei muuta kuin mä laitetaan USB-kaapelin kiinni. Ja tähän J-Sparkkiin se sopii, sit katsotaan, ottaa tosta suojan pois ja tökkää kaapeli tuohon. Niin siihen tulee sähkö. Ja jos ei lue ohjeita ja klikkaa tästä suoraan päivitystä, niin tapahtuu näin. Täältä täytyy klikata näin. Ja nyt se sanoo, että ohjainta ei löydy. Se johtuu siitä, kun ei ole asennettu ajureita. Eli ajurit on tämä tiedosto tässä. Avataan se. Ja tästä painetaan install. Ja sitten OK. Nyt ajurit pitäisi olla koneessa. Sama voi sammuttaa. Ja nyt kun painetaan tästä uudestaan, niin tämä pitäisi toimia. Noin, J-Sparkki on päivitetty. Näin simppeliä. Ja sitten tosiaan kun me laitettiin se versio 2.5, niin nyt tästä näkyy, että se on versio 2.5.